Mikä mies tämä oikein on tämä Flemingi? No Mitä porukoita tämä on? No ne on nyt näitä porukoita, katsos, nyt eikö Kylmä Jyrä nyt totta jumalauta tiedä, minkä tähden tänne Santavuoreen on tullut. Kyllä mä tiedän, että sotimahan ja näin päin, mutta että onko tämä Kylmä Jyrä, onko tämä kuninkahan miehiä vai onko tämä pohjalaasia itse, tai tämä Flemingi? Niin Kylmä Jyrä varmaan itse tietää olevansa itse, Joo, mutta tämä mutta Flemingi, no se on niin. Suomen asianhoitaja täällä nyt ollut ja Joo, ruottalainen joo. väättyyri, joka pannahan nyt päiviltä. Mutta mun käsittääkseni, jos hän edustaa kuningasta, niin meillä on kyllä vääjäämättä melkoinen materiaalinen alivoima tästä Se tilanteessa. pitää paikkansa, mutta meillä on... Ei suinkaan me tällaisella heinäseipähän trusilla mennään sinne sotaväkiin Kylmä vastaan. Jyrä voisi nyt ensinnäkin teroittaa sen heinäseipähänsä, niin sillä menee kuule aika häijykin pelti puhki niin Flemingin rinnasta. Kyllä, tottahan tämä teritetään, mutta eikä me nyt mahdeta syödä kumminkin ne tyhjiin vaattoon, lähdetään Herran Jumalan Ruotsin vallan Mun sotilaan. mielestä Kylmä Jyrä on ollut ensimmäisenä perunasoppasangolla joka päivä, ja eilen oli pernoja ja soosia ja klapsakkaa. No eilen, mutta ei sunkaan tosiaankaan kyllä sotaväki niin marssii vattallansa ja taistelua, ja tottahan myös talonpojat, ei me voida lähteä tuonne kahta kättä huisuttaa tyhjien Mistäs vaattoon. Kylmä Jyrä tuollaisen on kuullut, kun sen on vasta 200 vuoden päästä von Clausewitz sanonut tämän, että armeija vattallansa tanssii ja valssaa. Niin ei noista Clausewitzista tiedä yhtään mitään, mutta niin... Sovitaanko Kylmä Jyrä nyt sillä lailla, että ensin tapetaan Leminki ja sen porukat ja sen jälkeen he ruvetaan syömään ja kunnolla ja voi olla, että saadaan vähän läskeäkin leivän Onko päälle. Ilkka, onko sulla mitään käsitystä siitä, että kuinka monta ensinnäkin näitä Flemingin miehiä on? Mä voin kertoa Kylmä Jyrälle, että niitä on riittävästi. Niitä on aivan varmahan riittävästi, mutta ei meitäkään nyt aivan vähäisesti ole. Me menemme niin, että Kylmä Jyrä koukkaa porukkoidensa tuolta nyt ensin Santavuoren takaa tuonne etehen, eli sivustasta sinne taakse. Saako Ilkka keskeyttää, onko te Ilkka lainkaan tietoinen tätä, että tämä Poutu ja Tommola johtama rantajoukko on jo hajoitettu Uluvilasta, tämä Aksel Kurki hajottanut, eikö tämä ole samaa porukkaa tämä Kurki kuin Flemingi? Kyllä, me olemme saanut sieltä savumerkit sellaiset, että näin on asia, eli niin, siellä on kaos nyt Lemingin joukossa, eli meillä on nyt siinä mielessä henkinen yliote, kun ei Kylmä Jyrä koko aika mossottaa siitä ruuasta. Kyllä pitäisi olla varusteet paremmat, ei pelkään kokardin kanssa kyllä vähän tuntuu kyllä olemattomalta, että sanotaan näiden pelkkään seipäihien kanssa. Kun ei tämä nyt ole mikään tsaarin armeija, vaan tämä on tällainen pikkuisen meidän oma porukka. Olisi edes kunnon kun nahkaremmit tähän näihin kenkiin. Katso kuinka mulla repsottaa. Tulee jumalata varpaha pihalle. No varpahilla, kun se meinaa Lemingin tappaa, totta jumalata Kylmä Jyrä. Nytpähän on varpahakin valmiiksi esillä. Joo, no niin, mutta en mä suotta Kylmä Jyrä ole. Se on just sitä, että mulla on hyvin helpolla saa näin syystalvella. Kylmä, kyllä, joo. Muuten, onko tämä sitten tämä kuulkaa, tämä niin Iivar Tavasti, eikä tämäkin, joka tuo Parasjoen Nyystöläskin vähän pikkuisen oli talonpoikaan kimpusen, onko se tätä samaa, onko tällä kaikki? Se on sitä samaa porukkaa ja konsas tuokaa nyt tälle Kylmä Jyrälle saappahat, että se pääsee sotimaan. Eikä tästä tule mitään. Koska jaetahan päivän viina-annos? Viina-annos jaetahan sitten, kun Lemingin porukat on tapettu, että pitäkää huolta, että menee viimeiseen mieheen. Ei millään pitäisi tapella ilman paloviinaa vai? No otetaan huutovettä nyt ensin, otetaan puolilekkerillistä nyt ensin ja päälle toiset puolet, ettei olla aivan pöhönässä, kun ruvetaan tappelemaan. Joo, pannahanko munakkalaiset menehön etujoukossa ja Ei kun Kylmä Jyrä menee etujoukossa nyt itse vaan. Munakkalaiset on syönyt jo tänä päivänä, mun mielestä ne vois lähteä ensin. Munakkalaiset varmistaa Kylmä Jyrä ja Kylmä Jyrä menee nyt ensin ja tämä on viimeinen sana. Koska Ilkka itse meinaa. Ilkka tulee Kylmä Jyrän kanssa samahan porukkaan. Hevosilla. Joo. Että näin on tehtävä. Että Kylmä Jyrä lopettaa nyt rutisemisen ja ruvetaan sotimaan. No mennähän, anna nyt mulle se karahka. No ota tuosta. Mennähän vähän mesomaan.